wait. I hope. Toivottavasti tästä on live. Dansik. Me yhtään kaista. Keksi sieppo. Oletko sinä online? Suorana nyt. Olenko. Mä kuuntelen sitä hetken. Kaikki kuuluuko. Älä puhu mitään. Mä kuulen kyllä itseni, mutta mä kuulen sinut niin kuin kaksi kertaa tavallaan. Miksi mä kuulen kaksi kertaa? Niin kuin silleen, että susta itsestä tulee kaiku. Mielenkiintoista. No se on se verkkokortin maksimikapasiteetista, niin voi olla ihan hyvin pieni. What? Tekee jotakin jännästi kuitenkin. Mä katson tuonne eteenpäin. Mä en tiedä yhtä, että kuuluuko mä omassa keskustelussa, että on niinku täällä mitenkään sitten.
ei. Mä omassa keskustelussa en toimi kuin tällä mitenkään sitten. Joo, katsotaan. Aa! Tää tämä nyt. Tekee jotakin jännästi. Kuulisikohan nyt? Katsotaan. Mä en tiedä, että kuulisiko mä itse. Mä omassa keskustelussa en toimi kuin tällä mitenkään. Pitäisikö 4 sekuntia sitten? Huu. Tietäisin mistä se kuuluu. Nyt. Mä en tiedä, mistä se kuuluu. Tämä siirsi. Oh, nyt se ainakin mulla näytti kuuluvan, että vaan yhdellä. Joo, no se on sitten hyvä. Joo, mutta on loppu. Follow, hetkonen, missä se oli? Halla, hetkonen, palikka. Missionia. Palikka. Oh yeah. Don Nikolaan ihanneksi. Yeah. Okei. Okay. Tää on terveellistä. Palikka. Mikä on ollutkin? Ai se minun kanava? Joo, palikka. Palikka 19. Joo. Mikä se oli? Vai mikä se oli? Se oli palikka 19. Joo. Sitä näyttää tänne. Nuorana se kyllä, mutta mä en oo yhtään varma sitä äänestä. Oh, title just broke, yes. Ja vaan silleen, että jos ei sori paljon kun he tulee läpi, niin sitten varmaan pitää mulla saattaa asetuksia huonommaksi. Suorana se kyllä, mutta mä en oo yhtään varma sitä äänestä. No, jättä vaan. Title just broke, yes. No niin. Ja vaan silleen, että jos ei ku... Jos se ei niin, kyllä anime mies. Mulla saattaa asetuksia huonommaksi. Niin, nyt radiohiljaisuus. Kuuntele sitä sun podcastia. Joo, kattavaa. Hyvältä kuulostaa. Hieno. Niin. Katsotaan nyt Payday. Payday doge. Bad dog. Bad dog. Bad dog. Bad doggy. Okei. Mä otan täältä jonkun random match. Siinä jossa on tyhjä. French only. Accept. Ja nyt. Invite friends. Oh, en tarkkaan tehdä French only, private. Privaatti, niin pääsee toi... Ups. En vaan. Ja näin. Okei, okay, sieltä kutsu. Kustutsi. Sieltä tulee hevonen. Minä olen doge. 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 Such. No doge. Such money. Such bankrupt. Ja pistin sille invite. Katsotaanpa. Homma, säkin jotain kunnon aseet. Kunnon aseet, ei kelpaa. Ei kelpaa mikään MP, niin käliä. Pölyimui. Mitähän mä voisin ostaa? Mitähän sä et voi ostaa? Vittu mikä toi doge. Tää oli melko vaikee saa. Mistä se on tullut? Se tulee siitä jump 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 achievementista. Piti hyppiä koko mission ja ajaa. Ei. Se oli vittumainen. Tää sen arvoni. Niin, mitä sä meinaat ostaa? Yksi pelaaja tarvitaan vielä. Tuo näyttää ihan Samuelilta. Saakeli. Se on moija. Pitäis olla vielä vähän isompi emoletti. Joo. Ja mies. Kuuluuko sinne mitään?
Kuuluu aina jotakin. Onko sulla tota kajaritten kautta, ettei ala kiertää sitten? Mä irrotin kajarit. Joo. Joo, ei tässä mene enää kuin yksi päivä. Yksi päivä? Niin, ja 15 tuntia. Kaksi päivää. Kolme päivää. Eli just new contract. Tää on melko ihmeellinen tää mun nykyinen. Minkälainen tehtävä? Mä jäädän etsiä täältä jotain hyvää. Ollaanko stelttia vai jotain muuta? Pitäisikö tyhjentää aluksi pankkia ottaa sieltä stelttibonus? Joo. Stealtilla mennä. Varmaan handicapin kannattaa tehdä sit siinä vai... Tää. Mä saatan hyvässä lykyssä tunnin päästä mukaan. Me kerätään rahat. Joo. Varmaan Steamis ervuttaa Junturssa. Meillä on jotain uusia pelejä tullut. Host has left game. Joo. Yeah. Joku hosta. Ei kyllä aina puhu. Joo. Siellä on. Luotamme hyvää yhteyttä. Mitä taktik on? Taktiikan peli. Niin, taktiikka. Se on varmaan niille, jotka joinaa siihen, että millä taktiikalla sitä veetä. Varmaan että tietää. Se on joku uusi. I just hate so much. Such... Niin on indit varmaan. Such... Invoiten. That's Doge. Doge is back. Tää kohta Dog. Doge selkeä. Ja sitten joku anime jää. Anime. Hyvä tiimi. Nyt mennään pankkia ryöstämään. Let's make the most intimate. Kyllä, että onko tullut jotain hauskoja maskeja? Pro job. Tuo on mahdollista. Vappunaamari. Vappunaamari. Vappunaamari! Vappunaamari! Hyviä maskeja kyllä tuli. Yes. Okay, let's go. We are ready. We are ready. We are ready. You are ready? We are ready. You're ready. Mun hiussa on reikä. Taas. Siinä on reikä. Koko ajan. Mä käytän vihreä. Strong people. Not ready. Not ready. Mutta... Yes, I am ready. 7-3. Pitää muistaa ottaa noin ECM-jammerit, kun se... Ei varmaan ole rälläkkää kenellekään. Ei vielä. Ei oo vielä. Mutta nyt mulla on ECM-jammerit. Mulla on... Niin, että ne kestää ekstra pitkään. Hyvä. Ja ne... Niin. Ei oo ihan siinä ovessa. Ei voi vielä avata ovia. Se on seuraavaksi. Ja sinne tulisi korpi. Mikä? Mä en ikinä katsoa noita replanningeja.
Okei. Et se lähe. Olisiko tuosta? Ei mennä siitä ainakaan. No suspicious activity. Siellä on tyyppejä. Vappunaamari päälle ja vartijat on silleen mitä? Nyt on jotain ei ole, ei ole vappu tähän aikaan vuodesta. Ai. Ei oo vittu, mä unohin ton AI:n tänne. Ties kun se niin sitten vituttaa, kun se tulee noukki ylös aina. Fuck! Täällähän oli boksi. Ei tuon muuta kannattaa kylmätä tänne. Mä pistän sen hiljaiseksi. Kylmät. Ui vittu, Lua. Mikä näköinen, kun tää laittaa tää vappunaamarin päähän. Ei vitsi, minkä näkee. On kyllä melko herran. Ei. Mietin vaan, että... Pistää mekin maskit päähän. Vittu. Mä oon pistä sen. Mä puhumaan. Mä aloin miettiä, että niinku tässä on noin kattoikkunat, niin eikö ne näe tätä raatoa tosta. Toivottavasti ei niin. Ellei se joku tuu tänne katolle. Pitää hoitella se pankin johtaja. Se olis kyllä. Tultaskohan toi jättää? Ei kyllä tai uskalta. Ai. Joku kysymysmerkkinä tuolla alakerrassa. Mä pääsin sinne ovelle ainakin. Lataamista. Hei, täällä on kamerahuone tässä. Yes. Ihan vitsi jepa. Tuo kaks foksia pelleilemässä on. Jep. Mä pistän tuohon jammeriin ja menen sinne kamerahuoneeseen. Jep. Ei kato tänne. Äu. Meni jutun kuulosta. Mä vastaan. Joskus oli muistaakseni ainakin silleen, että jos alkaa useampi vastaamaan yhtä aikaa, niin ihan sama iso kun lopettaa tuon vastaamisen, niin se kusee. Yeah. Kiva. Otapas, mistä sitä käs noita? Jaha, kun siihen pointtaa. Yes. Eikä käännössä huutaa vaan siihen. Ja vaan silleen, ettei muista kaikkea. Joku pitäis mennä takahuoneen kautta sitten pistää noin kassat. Kassat. Oh fuck. Esimemmeri seinässä. Esimemmeri on päällä. Hyvä. Kossa hiljaiset. En ei. Vittu. Sä kusat. Ei hyvä. Apetaan kaikki. Ää joku, niin on joku kävi painos paniikkinappia tossa seinässä. Tää kusee kyllä. Ei kaikki hyvä. Kaikki kuolee. Kyllä. Amerikassa on kun se tekee. Tuo soko oli täällä. Tapetaan. Ei voi. Anne naamari sille. No niin, missä poliisi ootte? Niin, ampukaa mut. Niin, itse se kun tää projupi, niin tää voi olla tää suoraan terminate. Shoot me. Ei tossa oo mitään järkeä jää pelleilemään, jos ei oo tota semmonen ehkä voi uudestaan kokeilla. Joo, kokeillaan se uusiksi. Seuraava yritys. Uudelleen. Kokeilemme. Now we try it again. Let's go. Go. Schnell. We're going in for a golden bag robbery. It would be smart to look around before you make your move. Banaanikerta näin. Vankita sitä, kun se on pullua. Onks se hybridi?
ei oo suurempi kuin siellä mennä. Alat... Alat... Niitä... Parittamaan ja... Risteyttämään ja... Teet niistä jotain. Mm-hmm. Katsot miten ne periytyy. Asiat. Mm, on kai tuolla yliopistolla jonkinlaiset paraanikärpäset farmit kyllä. Voisi tehdä semmosia pikkupiloja, että kasvattelee ihan vitu kauhean lauman banaanikärpäsiä purkkia ja käy aina kaveri kämpillä vapauttaa se niitä. Sitten ne on siellä viikon. Mm, mä vaan tän oven tältä valmiiksi, jos jotain tapahtuu, niin pääsee nopeasti. Joo. Ajatellen rauhassa. Samalla näkee, että onko täällä huone. Bastards. Se on siellä. Maski päällä. Niinpä tietenkin. Bastards. I'm a Scottish, bastards. You know. I'm a Scottish, you know. It's lock. Pikki loki. Pikkin poki. Pikpok. Pikpok cards. Meidän kannattaa oottaa melkein, että yksi vaksi ainakin tulisi ulos. Watch the camera. Paitsi, että jos sen tota, teilaa tähän kameran etäisyydelle, niin... Ei, paro, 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 paro! Näki sut. Ei hyvä. Ei hyvä. Joo, siinä vaiheessa, kun tuo kamera alkaa hälyttää, niin ei se mennä auki. I did not see it. Kermulla kävi semmonen hassu bugi, että kun tota pelattiin Big Oilia, niin tiedättekö, kun siinä on se rätkäjengiläisten mesta, missä pitää käydä? Mm. No kuitenkin niin. Niin tota mun ruudulla kaikissa mahdollisissa paikoissa, missä saattaa olla tavaroita, oli ne tavarat. Okay. Siellä oli joku 12 kassakaappia sisällä. Just. Mitä ei. Se on kyllä ihan vitu sadistinen tehtävä, jos yrittää se hiippailla. No joo. Se on vielä pro-jobin ja 3 päivänä, niin jos kun se ei ole sama, se pitää aloittaa alusta. Huhhuh. Mm-hmm. Joku random. Täällä hiipparo on joku. Tere päivä. Vittu tuossa on kamera. Perhän. Mä pystyn laittaa se kameran loopin, niin mä pääsen siitä ohi. Ja joo. Joo. Guard, stay back. Siellä on guard. Guard, is there. Täällä tiirikortto auki. Come on then. Onko niin, kameran loopi päällä. No niin. Time to make that money. Kamera spotattu. Good. Vittu. Se kestä nyt tarpeeksi pitkään. Tää. Mä pistän tuon kameran luukkeen joku muu tiirikoittaa. Okei. Okay. Okei, okay, Sami homme. Puolessa välissä. Hyvin järkevän näköistä. Uudestaan sen luupin. Moi. Neljäs osa vielä jäljellä. Mä nähdään, että se on kokonaan. Oh, kuka? Randomi. Randomi. Maahan sisäänkin. I see anyone on that board and I'll die. 555, you're fucking dead! Pitikö mä tonne? 555, you're fucking dead. Mä otan ton tota, nippareihin ja tuon sen tänne. Hyvä. Mä tähtään sitä. Kaiken varat. Kunhan se ei voi kävellä tuohon kameran eteen. Sitten se jonnekin sinne. Mäpä! Hei, pankinjohtaja on tossa tota oveen edessä, missä tuo kamera on. Oho. Eikö voi sillä oikein tehdä mitään? En minä käskenu halaamaan maata.
kalastamaan. Come on, I like ground. Come with me. Tässä oikeesti mun mielestä pitäis olla semmonen, että sä pystyt ottaa tämmösen kaverin niinku kuljetusotteeseen. Niinpä. Yli pystyt ampumaan vaan pistolla silloin, mutta pystyt liikuttaa niitä ihan järkevästi. Vaikka pinoamaan niitä. Jää siihen. Pede siihen. Joku kävelee tästä. Joku kävelee. Don't you fucking move. I dare you to move. I dare you. I double dare you. I triple dare you. I quadruple dare you. I quadruple dare you. Tulla vaan kulkee siviilejä, me ollaan tässä näitä. Nothing special. Nothing special. Carry yes, on. Yes, täällä on toi turvahuone. Nice. Carry on. Carry on, carry on. Nothing really matters. Joku ihmettelä sen. Ja se on. Give me that! Bish! Get out of here! Okay. Mitä ei? Okay. Siellä joku kysymysmerkkeille. Siellä on arvuuttaja. Riddler. Jos se tulee tänne, se kuolee. Ne. If you ever come here, I'm gonna find you. Tuolta vaksiinella on jäljellä. Tossa yks. Tippaa toinen. Onko kolmatta? Pitäis olla kolmas mun mielestä. Missä pankinjohto? Pankinjohto ei hiippailla äsken tossa toimiston helvetin puolella. Joo, siellä se kävelee ympyrää. Joo, kolme varttia. Jep. Siinä ne on. Guys, the thermal drill, go get it. Ei vielä. Ei vielä. Not yet. Periaatteessa ton tommosen vaksin voi teilata tonne kopiokoneen huoneeseen. Jos on nopea, että syöksyy tosta ovesta ihan suoraan sen perään. Okei. Jos ei nyt tuu sieltä ulos, niin yhden pystyy silleen hiljentämään. Siinä on vaan se vaara, että seuraava tulee kierroksella sit sen kopiokoneen huoneeseen. Sitten se edes se on siellä. No mitenkäs tehdään? Niin, miten? Mun pitäis mielellään saada yks noista pois vielä. Okei. Kyllä me periaatteessa kolme vaksillakin pystyttäis tää vetää sen, mutta kaikki pitää olla sitten aina vaksin luurilla, niin siinä ei oo yhtään liikkumavaraa enää. No, houkutellaan yks tänne ja teiltaan se. Mihin toi yks meni? Nyt se kysymys merkkeilee sille. Tänne sieltä. Kaksi tyyppiä hyppii tässä ovella. Se hei. Pankinjohtaja on hyppi jokunen huonossa. Okay, yeah. Kysymys merkkeilee tuolle. Se oli sivi. Tarkkaavainen sivi. Hei, pankinjohtaja saattaa tulla sinne. Joo. No, Sampo. Pistä nippusit esiin, tuot tänne. Meni sinne. Ei vaan tuu tänne. Vie se katolle vaikka tai jonnekin. Vie se sinne huoneeseen. Joo. Nyt muuta boksi lähellä siellä. Ei hyvä. Se on mennä sillä. Hyvä. Mulla on yksi kiikahan. Sillä ei tee varmaan mitään. Tällä mun mielestä tässä vaiheessa enää tee mitään. Siinä on pankinjohtaja. Joo.
netissä paketissa. Hyvä tietää. Hyvä tietää. Joo, hyvä, kun täällä on välillä nyt sanomalehtiä, missä on aina tuon patun kuvaa ja lukee, että pankkiryöstöt lisääntyneet, pankinjohtajan lausunto. Mahtavaa. Okei, mitäs sitten? Nyt pitää iskeä joku. Iskepä näin. Arvasin tuo. Minä isken miehen. Joo, en oo oikein tajennettu kirjalla tuota pois. Joku vois mennä tota takapuolelle ottaa, että jos tota menee kylmään ne tota kassatirkailija uko. Joo. Siellä on ovi auki niinku tota... Mä en tiedä miten tota voi selittää. No joo, kuitenkin. Siinä vaiheessa kun sä juokset siihen puolelle, missä on ovilukossa, puk. Siinä tulee yksi vaksi just kohille. Päällä turvalla se tulis sinne. Ei tule. Ei tule. Jos sä mennään sen kopiokoneen huoneeseen kohta, niin heti sen perään ei pistää sen kylmäksi. Okei. Okay. Jos se menee sinne, niin onko? Oikeastaan siinä vaiheessa, kun se on siellä huoneessa, mahdollisimman keskellä sitä huonetta, niin pamauttaa yhden kuulan kallo. Sitten juoksee vastaamaan siihen puhelimeen. Ihan näköinen toinenkin vaksi on tuossa tänne. Ei oo, olis mennyt. Ai. Niin, vauhti nyt. Come on. What the fuck? Ei, perään tuolta tulee toi yksi tonne. Sinne ei pääse. Se ihmettelee sua siellä. Se meni kopiohuone. Me. Ja siihen kylmäksi. Oi. Aina näki. No te on EC. Kuukka. Mä nyt vähän kusaatti. Ei hyvä. Ei nyt oikein onnistu. Ei. Kyllä on vielä kerran, jos ei tuu mitään, niin otetaan jotain muuta. Joo, tää on vähän helpompaa. Tää side jobs. Joo. Joskus onnistuu, joskus ei onnistu. Ei voi tietää, mitä onnistuu. Otetaan natsisuklaa. Natsisuklaa. Rinnat päälle, dynaamitti perään. Mitä natsisuklaat? No silleen tommo yks kämppis sanoo, että mitä tää on, pitää, mikä mä teen varustelijan. Natsisuklaat. Sokaa kuulua. Arva. Ne tota mun käsittääkseen toisen maailmansodan aikana tota tuotti ja jakoi kaikille lentäjille sun muille, että samalla kun ne musta tulee sitä suklaata, niin tulee vähän kofeiinipärinää. Varmaan yöllä kannattaa vetää sitä. Ei nuku. Ei nuku ussi. Ei nuku ussi. Kamerahuone on tällä kertaa toisella puolella. Ui. Let's do this. Mitä? Ihmettä. Joo. Mitä ihmettä? Mitä? Damn. What the hell? Katto ikkunasta näkee. Jos siellä katolla pööpöilee, niin ne näkee sieltä. Ei vittu jätkät. Ei hyvä. No se meni sentään niin nopeasti yritetty taas vielä. Yes. We're going in for a golden bank robbery. It would be smart to look around before you make recon the bank. Joo, pieni pankki. Pieni pankki. But it is the vault's got the gold. Mä on kiinni täällä. Miksi eivät ole auki meille? Okay, let's do this. Siellä on kamera tässä oveen ees. Jonkun pitää sitä usettaa. Pilumi saa vaan näistä oveen. Joo, alat kirkoimaan vaan sillä aikaa. Kätiä. No, maskia päähän ja... Katotaan.
Nyt tiedetään, että security on täällä. Puolet. Se ainakin tiedetään sen. Mm. Nyt. 3/4. Ja se on auki. Noniin. Pankinjohtaja. Oi, oi, oi. Mis tosta? Tää on tossa edelleen. Tää on kyllä vähän liian riskialtista. Joo, mm. Sillä puolessa. Oliko siellä toisella puolessa kamerahuone? Joo. Mennäpä sinne. Siellähän se on. Puk! Ihmettelevät täällä. Oi jumala, no ainakin saadaan yksi pois. Toinenkin. We're fine control. Älä käänny tänne kattomaan. Älä kato, älä kato. Älä käänny kattokon meitä. Älä kato, älä kato. Äkkiä tänne. Ei katto. Se ei kattonu. Ei. Se oli kyllä lähellä. No se on pelistä pois, mä pysin alansa kamerahuoneen. Siinä on kaa. Hetkone. Oh shit. Jääpä siihen. Se on siinä. Ja mit? Pankinjohtajana tässä tulee. Ei. Jos se tulee, niin te pusahtaa aika pahasti. Mm. Onneksi se meni ohi. Mä en pysty liikkumaan tästä ennen kuin tuo menee mäkin. Mä heppasin tänne huoneesta. Tota ei tarvi pussittaa tuo kameramies. On. Pankinjohtaja. Uff. Mä jäleistä sitä ja vie. Jäleistä. Pistä pussi. Ota. Ennen kuin se menee se ihan ylös. Pisti pussiin. Joo. Tän keycardin. Joo, sillä ei tee. On tota toi sisäänkäynnin puolinen ovi auki sinne kassoille. Joo. Ja tota ilmeisesti nyt on 2 vaksia jäljellä. Niin. Ja kun menee sinne kassoille valmiiksi, me saadaan hoideltua tai kun mennään sisään ESM:lle. Okei. Okay. Jompikumpi menee vaan sinne kasson puolelle. No, hoitaako Doge? Kiin hoitaa. Doge toi ei. No se tosiaankin sen tota, pääsisäänkäynnin puolella se ovi, mikä on auki. Varo niitä kattoikkunat. Joo. Yeah. Kysymysmerkkejä. Joo. Mä yritin mennä sinne, mutta silti täällä on siviilejä. Katsotaan. Jos toi yksi vaksi menisi tänne kopiokonehuoneeseen seuraavaksi, okay. Niin se voisi vielä listiä ennen kuin mennään. Joo. Täällä on yksi... Se hengailee tossa, niin se menee sinne. Täällä on yksi kaari täällä. Onko sä valmiina juoksemaan? Ove edessä. Meneekö se? Mene. Okei, okay, kummalta puolta kannattaa mennä sinne huoneeseen? Toi pohjoisen, tai siis toi missä toi vaksi on iso lukossa. Eikä meet sillä toisella puolelta. Kumpi on toinen puoli? Tuosta katsottuna oikein. Okay. Mä en näe tota yhtä taas. Noniin. Yks menee tulee. Älä hengää sillä turhan paljon vielä. Joo. Mä katsoin nyt se on auki. Tai yks tulee nyt tohon noin, niin jos tuo lähtee liikkeelle, mä en pysty menemään. Niin. Nyt se tulee tohon taas. Ei vitsi tulee. Ei se tulee sinne. Hyvä jää. Listikö? Joo, listin vaan kunhan se ei oo tossa ihan oveessa. Noi pitää siis
noin kaksi tyyppiä listeen vaan. Vastataan Badgerin. Joo, no nyt taas ECM-russia valmiina. Täytyy vaan katsoa, että ne paniikkinapit ei tosiaankaan löyty. Bodypack, I has known. No, mä tuun pussi. Joo, pussi tässä. Okei. Okay. Ja olisiko tota ollut edes pakko tässä vaiheessa pussi? Kaiken varalta. Okei. Okay. Nyt varmaan voisi olla ECM:n aika. Okei. Okay. Kumpi laittaa? Mä laitan. Okei, valmiina. Nyt. Jop. Heti kassat hiljaisena. Kassat on hiljaisena. Kaikki maahan, kaikki maahan. Maahan siitä. Get down! Hei! Maahan. Maahan siitä. Stay down, everybody. Follow me quickly. Stay low. Don't move. Stay where you are. Stay down, all of you. Tossa on yksi. We're fine. Sorry to bother you, Control. But now I got you just wondering how your mom's doing. Stay down, everybody. Stay where you are. Miksi tämä on aika hyvin? Ainakin näyttäisi. Kunhan nyt ei mikään unohtunut. Close your eyes and go to your safe place. Oi, jos ei oo nippareita, niin kylmäks toi yks mikä tossa on vielä. Joo. Ei oo nippareita. Filumiehillä on yks. Sulla on neljä. Sulla on neljä. Missä yks? Tässäkö? Sulla, siinä. Ai, hänet. Joo. Sitten poraa kiinni. Oli ihan kekaisen poraa. Laisi maahan. Mä tonne katolle kattelee, että onko tuolla hiippailijoita sivussa. Joo. Laita tohon muuten esejammarin. Tuolla on yksi. Joo. Tohon esejammeri. Otapa... Hetkonen, mistä sä laitettiin? Ei, sitä vaan tohon. Mä en oo varma, että voiko se aina laittaa vai vaatiks joku päivitys. Hold F to use ECM-jammeri, joo. Me otetaan ATM täältä. Otapa on. Tuolla pihalla hiippailee yksi siviili, se vois niputtu. Mä nyt kävin kylmässä jo katolta yhden, mutta niin jo meillä on nippareita, niin voin käyttää nekin. Pilulla on nippareita. Tuossa menee just pää sisäänkäynnin eessä yksi siviili. Jos se huomaa jotakin, sitten kylmässä. Suuri ongelma niistä tulee silloin, jos alkaa vetelee rälläkellä tuolla hollolissa. Jostain syystä ne säikähtää ihan vituusti. Mistäköhän syystä? Mistäköhän syystä? Yks minuutti. Täytyy sanoa, että on muuten aika vituo arkainen tieto tällä pankinjohtajalla. Ilmeisesti se on aika old school kaveri, kun näillä kaikilla muilla toimistotyöntekijöillä on vähän uudemmat. Näköjään. Jaa, tällä näkki. Mikä lie? Onko tää onko Apple 1 vai mikä tämä? Se on Rotta 1. Katsotaan sitä symbolia. Ja alkuperäinen Rakintosh. Aa, tosiaan siinä on joku Rotta tai mikä dinosaurus tuo vai mikä. Dinosaurus ei passaisi tuo. Elikkä amuina. Mikä toi ECM feedback on muuten? Se on semmonen, että voit aktivoida sen niin kaikilla vihuilla, niin tulee niinku ihan vitu hirveitä älämelöjä niiden korviin, niin se tunnautuu. Aa. Mielenkiintoista. Siinä on niinku idea se, että kaikki korvanapit alkaa huutaa. Jaa. Se on vähän silleen puoliturha, että se, koska sitä käytetään taistelussa ja jos on taisteluun lähet ECM:n kanssa, niin se on puolella tapaa ottaa parempaakin. 280. Puolet ajasta menee sen korjaamiseen. Di-di-di, täällä on. Looking. Gongongong. Bangirvyöstä.
Bangirjoista. Itse tykkään siitä Diamond-toista, sitäkin sniikkaamalla. Tätä... Go-tankki on ihan perseistä. Toisaalta se on kivempi silleen, ettei tuota tyhjää odottelua aikaa, mutta se on ihan vitun vaikee. Kun sä yrität pitää sen hiljaisena, niin sinne tulee aina välillä jotain randomeita. Yeah. Poliisit käy kurkista, että hei, mitäs tänne kuuluu? Ja sitten tulee vaan etuovesta sisään. Ja sen pitää tehdä silleen, että sä et pysty niinku listimään oikeesti ihan kaikkea. Vaan sun pitää yrittää pussittaa ja siirtää noin kaikki panttivangit jonnekin takahuoneeseen ja käydä vastaavissa puhelimiin. Joo. Mäkirjojen nimet on kyllä hyviä. Okei. Wisi ja Wisi Nokki. Sillä jättelee kirjoja sillä aikaa. Me käytiin näitä kollektapeleja. I was a teenage cat from the desert. Okei. Okay. Hän on mielenkiintoista. What about kurva? Yes, nice things. Kurva. Kyllä. Mm. Tuossakin on kolme. Täällä on vielä monta niinku versiota samasta kirjasta. Mä löysin muutaman kollektapelen. Tai ketjus. Economic and politics. Analysis and how to avoid them. Jollakin on tosi huono käsiala. My life. Siltä, että periaatteessa voisi löytää kaikki nuo pakkakeet, mutta ei niitä kuitenkaan löydä. Niinkö? Mä oon löytänyt, ne löydytti ainakin aika monta niitä jo. Varmaan 5. Nyt on aika etsiä niitä. Hyvä etsiä. Aina aika vähän niin samassa paikassa aina. Muuten ne on ihan hauskoja sinänsä, mutta siinä vaiheessa kun sä oot saanut niitä tarpeeksi, niin se alkaa tuntua vähän puuduttavalta niitä etsiä. Tai siis on niin monta kappaletta ja niitä paketeista saatavia juttuja, ettei enää jaksa oikein kiinnostaa mokoma. I don't care. I'm kidding. I'm disappointed at you, son. You need some planks. They took your job. Planks. I have planks right here. Mä en voi parkoida tätä ikkuna. I have planks right here. Täällä on parkoitu joku ikkuna. Toivottavasti siinä ei oo vittu sitä väliä ovea. Ois kyllä aina. Niin kun sieltä avaa kassakaappi. Siellä toinen kassakaappi. No fuck you. Tämä on nähty. Niinpä. Sillä fuck. 25 sekuntia. No niin. Mä tuun grand momentti. Katso. Se avaa. Nobody moves. Nobody moves. Animal girl. Hands in the air. Okay. Put your anime back in the box. Anime lähtee lapsista hakkaamassa. Hattori no konnichiwa. Konnichiwa no Hattori. Anime lähtee pelleistä pieksimään. Niin. Antti sen kautta sano. Niinhän se on. Tuolla menee siviili, jotka tulla. Jotka nippuu tässä. Misä? Misä? Kene? Sinä? Kuka? Sinulla on nippu. Täällä päin. Pilulla on nippu. Mitä vittu se näki jotain? Se näki jotain. Nyt saatana. Ai niin, ja täällä oli yks raata. Get down. Niput sitten siihen. Ylös sitä. Kuvittavat noin siviilit ei kyllä välitä siitä, että ikkunat on paskane ja laudut. No ne aattelee tätä eteen. Hennästi laitettu. Pankki, tavallinen pankki täällä. Konkurssin menossa. Niinku Suomen valtio. Tänne se. Uppoa kuin Titanic. Tännekin uppoa hitaan. Ei hemmeti. No ei hyvä. Ei hyvä. Hyvä on hyvä. No niin, perään. Katsotaan, on jossain joku avainsetti.
Vain se, että. Tuossa on just requires keychain to open. Joo, requires keychain to unlock. Keychain, where's the keychain? Mä en usko, että se minun keycardi käy tähän. Tuskinpä vaan. Pötkii sitä korttiisi. Avaudu, avaudu. 150 sekuntia. Sinne meni katto. Tää ois voinu ostaa siinä alussa. Niin. Joo. No perään. Taas porata. Taas horata. Muuten Samuel. Joo. Olis pitänyt heittää sille sun kämpikselle linkki tähän Twitchiin. Niin no. Kyllä kattoo jotain ihme leffaa. Joku länkkärit ja inkkarit vastaa aliin. Mitä vittu? Mitä Cowboys vs Alien? Aliens niin. Mörök vastaa muukalaiset. Kirjaimellisesti. Vai Cowboys vs Aliens? Mörök vastaa muukalaiset. Tässäkin on hyvä kirja. CEO and Strategy. A Clueless and Deadly in a Book of Internet. Kyllä. Seuraava se raidi tätä. Olispa. Käske sille, että kattoo ton noin chatin. Antti kato TeamSpeakin chattia. Mä kuuntelen koko ajan. Jaha. Tää kuva, jos kattoo. Tää kirjanpito on melko epäjärjestyksessä. Että kertokaapas muuten mulle näistä kirjoista. Näissä on kaksi niinku kirjan selkää. Että on niinku molemmilta puolilta. Mitä ei oo? Mitä? Kerro mulle. Ainakin tämmösiä saatana... Ähän on mielenkiintoista. ...teeloita. Ähän on mielenkiintoista. Tosiaan. Se on niinku silleen, että ostat tämän kirjan, mutta et saa lukea sitä. Kyllä. Tai toinen puoli pitää repäästä auki. Joo. 30 sekuntia. Fuck yeah. Pääset väärän puolen auki, kaksi sivuilta. Niin, se pitää käännä, niin kaikki sivut tippuu siihen sun eteenpäin. Koko oma kirjas. Palaa kirjas. Sen pitäisi olla... Päivityksen pitäisi olla vartin päästä valmis. Joo. Meillä menee sulle vartti, kun me tyhjennetään tää pankki. Voit katsella sitä Twitchin chattia. Tai sitä Twitchia sillä aikaa. Tää no itse asiassa tehdään silleen, että Antti tulee tänne messiin ennen kuin me lopetetaan tää tehtävä, niin se saa tästä rahat ja eksy. Yes. Pitää mennä vaan kyttämään sinne. Mutta no niin, kellään ei oo sitä rälläkkää, niin... Avataanpa sit lokeroita taas. Joo. Availe sä siellä lokerot, me vien nää kullat. Tai oikeastaan yksi vie kullat ja me pikataan. Joo, se on kyllä ihan kerkevää. Joo. Picking lock. Rikas mies, jos oisin. Rälläkellä avaisin. Rikas mies, jos oisin toisen tähän hommaan palkkaisin. Löytyisiköhän tuolta siviilien puolelta joku tyyppi, joka haluaisi? Niin silleen, että do you wanna come? Pick this lock. I guess you can have money. Me, pick this fucking lock. Pick this lock. Töihin sit. Töihin sit. Löytyispä muu maahanmuuttaja jostakin. Voisi palkata sen. Kiinalaista työvoimaa. Kiinalaista työvoimaa. Kyllä. No niin, siellä oli lukko auki ja heti. Nei. Ping pong.
Mulla on yksi katsoja. Nice. Ain ja... Mit? Ei kun... mä että siellä oli toinen... ...keissi sen, mutta se avasi vähän... ...outoa ihan suuntaan, ihan suuntaan. Siinä on rahaa lattialla poimakas. Joo, siellä poimakas. Jos haluaa ihan pituusti fykyä tässä jaksaa räiskiä kunnolla, niin toi... Hotline Miami-tehtävä on siinä kun tekee piriä ihan helvetisti, niin ihan uskomattomat määrät saa fykyä. Niinhän myöskin niissä White Xmas. Siinäkin hän pystyy samaan ja erittävästi, jos pysyy hengissä. Sillä vissin sai... Otetaan kokkelia pakettia myös. Niin. Tuo vaan se White Christmas on vähän vaikeampi sen takia, että kun sä et oikein voi... järkevästi puolustaa missään paikassa, että joku juoksee koko ajan tulee alla. Niin, jos sen saa useamman kerran siihen suoraan varasto eteen, niin silloin on hyvä. Sniperipataljoon. Siinähän saa montako sottaa tuotta sillä kaikkein vaikeimmalla. Yhdestä paketista, se oli 500 000. Oliko? Wow. Yhdestä paketista, kun niitä... Mun mielestä, muistaakseni siinä Hotline Miami-tehtävässä, niin... Yhdestä satsista piriä saat yli 1 000 000. Nice. Siinä ihan mukavasti. Siellä vaan pitää kerätä kaikki ne piritekovehkeet ympäri kenttää ja alkaa sitten kokkaile. Se on ihan ylimääräinen osa sitä tehtävää. Aa. Piritoimi. Hetkone. Hotline Miami. Eiks me tehty se? Tehtiinkö me se? Muistaakseni tehtiin? Muista. Mitä piriä tehdään siinä kun on niitä epämääräisiä... pikkuasuntoja ja joutuu mennä sinne kellariin, ettei jotain viivakoodia. Joo, se on just se perhän viivakoodi. Piritoimi. Joo, se saakelin viivakoodi. Ja sitten DeLoreanilla karku. Kyllä. Jep. Vitu hieno näköinen, kun salastaa kaikkea saalista täältä ja se DeLorean, niin sitten tyyliin siellä ei kuskikaan edes mahtuisi olemaan. Mä aina miettinyt, että ne varmaan niinku istuu katolla kaikki jengiin ja sen, että pitää kiinni perseestä. Hold your assit. Hold your assets. Assets. Hold your assets. Tekki mistä beanit laittaa sohvan sinne katolle. Kuulen kolahduksen. Tiedän, että tölkki on tyhjä. Eikö tää, mitäkäs oli hiljainen hetki muistolle? Oliks nuo dynamitit jotain tuontikamaa muuta? Tuontikamaa? Tuontikamaa? Niin sinne energiajuom. Mitä? Nyt suppu on heti uudella. Aa, nyt puhumme näistä dynamiteista. Aa, niistä dynamiteista, etkö niistä? No, ne on verkkokauppa.comin niinku tuontitavaraa ilmeisesti. Ainakaan niistä ei panttia saa. Joo, kun mä kävin palauttaa sun pulloja, niin huomasin, että niistä ei saanut panttia. Joo. Mä palautin tänään 2 kassillista. Huhhuh, tässä meni aika. Jep. Olis se vitu rälläkkä, niin vois vaan juoksutella sen tästä rivin läpi. Mennään joku 3 sekuntia pistää. Kyllä. Täällä näin, avataan. Se oli hyvä siinä niin Guns of Icaruksessa silleen niinku, että negeri menee sitten kapteeni on musta. Ja se pitää olla. Eiku, kapteeni pitää olla valkoinen ja miehistö pitää olla musta. Korjalaiva. Kyllä. No, vähän poliittisesti epäkorrektia. No, mitä nyt tässä vähän? Mitä nyt vähän? Vähän rasistista. Tää on tämmöstä kevyyttä rasismia. Hard rasismi. Niin, if you're fed up with racism, try light racism. Kuka vittu? Kuka vittu siellä soittaa ding ding? Missä? Kuka? Antti! Oi jumala.
try light racism. Same taste but less sugar. What the hell? Au. Au. Yksi käsi vielä väränä. No, mun pitää kusella itse. Mä voisin käydä röökille, kun mä haluan laiskotella tästä kirkollista tai vittu Teemi, mä heitän sit kortilla siitä. Ja kun mä muistin, että mulla on ne kortit, mä en oo ikinä heittänyt niitä kortteja. Mä ajattelin, että no niin, minkäs lasta sieltä tulee aina joku granaatti lähe. Just. Se on money. Money. Mitähän se oli? Yläasteella oli semmoinen homma meillä kaverien kanssa, että kun ei välitunnilla ollut muuta tekemistä, niin heitettiin me yhden pitkän käytävän päästä tähän korttia. Ja sitten kun oli vielä muovikortit, niin siihen sitten liittyy semmoinen pieni tarina, että heitettiin niinku kortti, se lentää niinku oikein komiassa kaarissa käytävän toiseen päähän. Sitten siellä justiinsa niinku sattui niinku opettaja tulemaan ulos opettajahuoneesta. Suoraan. Se kortti justiinsa nasahti sitä silmään. Ai. Lopputulos oli se, että opettaja lähti lääkäriin. Eli sillä mustana silmän sen jälkeen. Se oli punaisena. Punaa. Rikotti sitten joku verisuoni. Au. Ja kortin heitteet. Saamarin kortin heitteet, nyt minä muistan teille. Se oli kyllä silleen, että se niinku päästi joka ikisen kirosanaisena käytävälle, jonka se varmasti tiesi. Vaire. Niin kuin silleen, että aivan loistavaa muistakaa. Ja pari semmoista kirosanaa, josta se ei ollut aivan varma. Tuossa oli äidinkielen opettaja. Se tiet. Se tiet. Mitä se oli? Me saatiin muistaakseni se tunti, jonka se olisi pitänyt seuraavaksi, niin vapaaksi sitten siltä päivältä, mutta sitten seuraavana päivänä piti kirjoittaa koko tunti jotakin esseenä. Oliko sen arvoista? Olisi ollut fysiikan opettajana, olisi joutunut laskemaan koko tunnin erilaisia korttien heittoratoja. Se olisi ollut mielenkiintoista. Heittoratojen laske. Tuo kortti lähtee tällä nopeudella ja sen massaan tämä. Paraabeleja. Paraabeleja. Sitten jos olisi pitänyt huomioida ilmanvastus, niin sitten. Se onkin aika vittomaista. Ja sitten vielä sitä, että miten se kortin muoto vaikuttaa lentorataan. Huh. Jos menee suoraan, niin voidaan olettaa, että se ei vaikuta. Ilmanvastus katsotaan. Niin, että asia voidaan tehdä joko hyvällä tai pahalla. Mieluummin pahalla. Mutta mä tykkäsin yläasteella meidän äidinkielen opettajasta kyllä. Se oli silleen todella mukava tyyppi, että se tuntui, että sitä ei yhtään kiinnostanut se, että mitä me tehdään suurin piirtein. Just. Onko se hyvä asia tai huono asia, niin se on sitten eri. No juu ja ei. Silloin kun tehtiin jotakin, niin tehtiin kunnolla, mutta silloin kun sitä ei kiinnostanut, niin no. Sitten oli ihan mukavat niin kuin välihyppytunnit niin sanotusti. Silleen, että kun yläasteella harrastettiin vielä sitä, että me pelattiin suurin piirtein korttia joka ikiselle välitunnille. Se oli välillä silleen, että kun se meidän paikka, missä pelattiin, niin se oli tässä äidinkielen luokan edessä. Niin sitten, joskus oli silleen tuossa tunnin alussa, että se opettaja tulee siihen, että mitenkäs pelit sujuu, saako niitä seuraa? Joo. Me pelattiin siinä tunti. Sehän oli just sitä aikaa, kun korttipelit oli aivan älyttömän suosittuja. Meilläkin pelattiin niille. Meillä oli hommattu kouluun niin kuin pokerisal, ne, missä oli chipit ja kortit. Yes. Niitä aina saa vaksilta hakea. Meillä oli silleen, niin kuin, että se jotkut tyypit lähti käymään välitunnin aikana niin kuin lähimmässä kaupassa, jonne oli joku puoli kilometriä. Ja sitten sieltä tuotiin sellaiset niin kortit, jotka suurin piirtein pysyy kasassa, vaan että ne oli halpakortteja. Sitten pelattiin paskahousu.
Meillä oli hyvä, kun siinä oli parin sadan metrin päässä se tiima. Meillä oli silloin kylällä vielä kaksi kauppaa, nyt on yksi kauppa. Kohta jo sitäkään. No sitten pitää lähteä niinku kaikkia yliin asukkaiden toiseen kuntaan. Ei varmaan lähde ihan vähintään. Se ei varmasti lähde sitä se kauppa vähän aikaa ainakaan. Kun se on vielä semmoinen, että se rakennettiin ihan uusi rakennus siihen tässä näkyvillä kunnan. Olisiko sitä 6 vuotta? Oho. Mä muistan vielä sen vanhan rakennuksen jotenkuten, mutta... En tiedä, että mikä siinä oli sitten vikana. Mä olisin ollut luutata sen paikan, mutta kun siellä oli koko ajan ovet lukossa. Luutata? No siellä olisi ollut niinku jotakin semmosia kaiuttimia ja kaikkea muuta jännää. Joo. Mä olisin voinut ottaa kovaa äänen sen sieltä ja vähän muunnella sitä. Ja luutata. Luuttaa rakennustyömaa. Kuulostaa rikolliselta. Ketään ei kiinnosta. Kaikki meni kuitenkin kaatopaikalle. Tai miten se on jätteen käsittelyn keskukseen? Ei käsitellä oikein kunnolla. Oikein kunnolla. Häh? No joku jotain. Sitten pari minsaa menee vielä Antilla. No, tässä menee vielä pari kymmentä minsaa. Pari kymmentä minsaa joo. Se on lähempänä totuutta. Aikaan nähdenhän tästä ei saa ihan hirveesti, mutta... Kuitenkin. Ajankuluksi. Ajankuluksi, että odotellaan ihmisiä. Ja eläimiä. Hiljaisuudella. Hiljaisuudella. Tyhjyydellä. Mikä tää? Otetaan tosta olutta. Hiljaisuudella. Pimeydelle. No se pimeydelle otetaan viinin kanssa. No aika niin hiilistä. Pimeetä viinu. Pimeäksi menee näkö. Ei näe mitään. Pimeydelle. Hiljaisuudelle. Ja Ranskan akatemia. Hiljaisuudelle. Pimeydelle. Olispa. Olisikin hyvä, kun vielä noin ylällä olevat pikkulokerrot pitäisi avata. Ai juhu. Minuutti. Minuutti jäljellä. Kaikkia pitää. Onko kaikki muut kännissä paitsi minä? No Sami on absoluutista. Mä ajoin kaksi kaljaa, kun oli Jakobissa. Joo. Mm. 20 sekuntia. Ja sitten pitää Steam käynnistää uusiksi. Vittu. Ja ottaa uusi päivitys siellä. Olis vielä pari. Ei mitään. Mulla kerrosta ei tuu mitään. Faktis. Ei. Se on aika outo toi... pöly, mikä täällä välillä leijuu. On sit teidän imurointi. Puhun pelistä. Jos on sit teillä silti imurointi. No joo, ehkä tätä kämppää pitäisi imurointi. Varsinkin kun mä kolmesta koneesta putsasin nyt pölyt, niin... Se on hyvä, kun paineilmalla ampuu prossutuuli. Ne värikoneet ei ikinä puhistettu ja se on käyttänyt sitä jo yli 10 vuotta melkein. Se voi olla melkoinen pili. Sieltä tuli kunnon tussahu sitten näkyvyys laski 0.5 metriä hetken ajaksi. Voi juu. Mm.
Mulla on sen verran hyvä se, että sinne ei mene niin paljon pölyä. Sen verran tiivis boksi. Sen verran lät boksi. Kaikista parhaimpia pölyä ja roskaa keräyttämispaikkoja tietokoneessa, niin jos on tuuletin tuolla etupuolella, siinä on se tilaton etupaneeli ja kopan välissä, niin se tulee ihan vituun täyteen pölyä, eikä kukaan ikinä taju katsoa sinne. Mulla on siinä semmonen siivile siinä edessä. Ja mullakin. Se on aina täynnä. Pitää aina imuroida se sitä. Sitten se on taas kivasta. No niin, nyt mä oon pelissä. Miten se taas liityttiin sinne? Mä en enää muista. Mä pistin Steamissä sulle tota, kutsun tänne peliin niinku shiftiä ja tapia painat, niin sä pääset siihen. Ellei ne on väärät napit. Ei mitään. Tämähän on kummallista. Tota, pistäpä uudestaan se. Ja pitää sulla vielä voimassa. Joo, minkään takia. Okei, okay, joo, no niin. Sessio kuvataan kahdesta eri näkökulmasta. Jos joku on katsomassa tätä, niin varmaan kuolee ja tylsyyteen. Tää on niinku tylsin mahdollinen kohta, mitä voi kuvata. Tuoppa tänne animumies. Look at me. Mitä? Joo. Koer. Minun rahat. Minä avaas. Mä vein rahat. Minä avaas. Mä vein rahat. Maalauta. Hei, moni. Mä en ole laittanut yhtään tommosta vielä. I can see your interior. I can see your insides. My money. Minä olin avaamassa sitä myöskin. Fuck you. Justiin viimeisellä hetkellä tuli. No, nämä on kaikki auki nyt vaan miten. Onko vielä yksi? Minä meni. Mennään kirjoja ja arvopapereita ennen. I quit. Tässä niin, nyt riitti. Nyt. Se on loppu nyt. Tämä on minun tämä viimeinen. Se on loppu nyt nimittäin. Hetkonen. Mäntysuopa. Mitä? Tässä kaapissa. Mäntysuopa on loppu. Se on loppu nyt. Selvä! Selvä! Täällä on jotakin sotaveteraaneja, kun kaikki saa jotakin mitaleja. Pitääks näitä säkkejä ottaa vai mitä täällä pitää tehdä? Joo, ei. Ne on tän raateja. Ne on tänä okay. Raateja. Jos sä välttämättä haluat ottaa, niin muista. Ei, mä haluan ottaa sen yhden. Mä otan mun padin mukaan. Mäkin haluan yhden waifun. Waifun mukaan. Mulla on pankinjohtaja waifuna. Mitä sä teet sille? Eikä hauska. No niin. Hei, ota. Mä otan tuon. Tää on mun vaikka. Minun vaikka. Nyt on kyllä niin huumori herkässä, että Herran Jumala saa sydänkohtaus. No niin. Jätkä ajat ikkunat sitten. On siinäkin alue. No niin, ennen vaan. Tuple. Nee. Nyt stealth bonus. You found some gauge courier packages. Montako saatiin? Instacash. 1,6 miljoonaa. Not bad. Spending cash. 1,37. Nice. Saan tasoonkin vielä. 60. Oho. 43. Packages. Löydettiin
Kivasti. 44. Uu, 61. 45. 46. Ei ihan 62. Se on ota korttia, mä näytän sitä mulle. Toivottavasti tulee jotain kivaa. Ei. Mä sain kassakaapin. Mä sain... Gamble! Ninja barrel. Vitsi mikä maski. Mä sain joku vitsin... Crackballi. Mä sain joku hemmetin kassakaapin. Kaikki muut sai jotain hyvää. Ei ole liinu! Inu liinu! Joo. Mitäs täällä on? Mitkä sä äänenpaimen? Kaksi. Seuraava näitä, mihin mä sen voin pistää. Eikö se tuu siihen johonkin konepisteen? Joo, se tulee se MP-vitosen kopio. MP-vitosen kopio. Kopio. Ja kun... Koska lisensointi, niin ei saa olla oikean nimisiä aseita. Mitä? Niinku täyttää... Tää mun submachine gun, niin mä voin jäätävää koko sen niinku tommosen noin tähtäimissä asiat. Se on melkein toi yhtä iso kutoja aske. Mitä ei mä laita, mä oon nähä. Melkein yhtä iso kuin aset tähtä. Juss. Joo. Mä sit se ei tässä pistä kädessä sitä aset. No hetkonen. Mä sotan sen tota... Mikä helvetti tää ne oli? Tässä on kolme gentlemania ja sitten yksi tommonen hyvin raskaasti aseistautunut tyyppi. Niin jo. Ai järjittävä. Onko joku semmonen missä mennään nyt aseet laulaen? Joo, Hotline Miami. Overkill vai Very Hard? Jaa. Jaa. Tähän... Hardne aluks. Tai Very Hard. Tai Very Hard. Niin, Very Hard. Tai se Very Hard. Sillä saa hyviä fyffejä. Sitten ei muuta kuin buckle up. Doctor Fag. Doctor Fag. Doctor Fag vai? Ringen sen med Fagerlein. Fagerlein. Max. No niin, nyt ollaan valmiita. Nyt menee... Otetaan tosta vielä skillejä vähän. Skillejä. Siiklejä otat sieltä. Mulla on 4 pointtia käytössä. Soisinkaan en saa. Hetkinen, saan. En saa. Ei. Sä et saa mitään. Saan mitään. Tulee annetaan mitään. En tykkä. En oo funny. You been like it. En tykkä. Ton voisin muuten ottaa. Mä saan 4 lisää. En otakka. Mä haluan sen ESE jo. Oven avaus. Ready. Y'all ready? We are ready, bros. Y'all ready? So, and now we shall begin our mission and operation. Yo. Of Hot on Miami. Dentist has sent us after a Russian mobster, calls himself the Commissar. He's got criminal interests all over the East Coast, including this motel down in the Heights. We don't know where he is. Sami on aina olla se Vedexon riskon tolleen todella alhainen. Ei oo enää.
Okay, let's go. Let's roll it. Katoppa toi replanning. Always. Mitä? What is this? What the hell? Who's... Handicap hoita. Ja mä ostin noit. Yritetään tehdä ne kaikki tota, pirit tässä. Jee. Yeah. Piri toimi. Antti, ota toi ECM-jammeri pois ennen, että tässä tehty sillä mitään. Tässä nää muut rajuta. Mä otan joku miina ja tossa on joku lääkärillä. No miinaa varmaan kivempi. No täällä aika monella Dr. Packi on. Ne tarvitaan niin, no, joo, kyllä. Mä vetän sen Dr. Packin kyllä. No niin, nyt se on paljon hienomman näköinen. Ei vituussa, ei Dr. Packi, koska meillä ei ole kenellä käynyt ammuksia. Ammuksia. Mäkin saisin ammutakin, jos haluaisin ottaa. Ei mulla tää olla sellaista. Otanko mä sitten? Joo. No. Kaikilla on... Multa löytyy ainakin ammutakin. Tarvitaan kyllä toinen ammutakin vielä. Sam! Dean! Mulla on toi täyteen päivitetty Dr. Packi, niin mun kannattaa ottaa se. Joo. Yeah. Mulla on ammua. No eikö me pärjätä näillä? Toivottavasti tästä. No, mulla jäi varto se. Welcome to the news. Tuo ihan läpäällä ton... tää... Tommykönin. Tommy. Mahtavaa. Mahtavaa. Upeeta. Mahtavaa. Very hard. Eli... Hei, tää... Mitä ei? Siin. Mitä ei? Ei jäi. Oi jumala. Eli niin, että tätä monsterit tulee. Gangstereitä niitä vaan. Päästäisikö meitä tätä pataltaa? Vittu kun tulee silmään luoteen. Joo, niitä tulee. Äkkiä tallaan. Ai ne vittu. Jumala speedu. Ne tekee piriä, jotka ossa. Me ei osaa tehdä piriä. Siellä on... Se piri-idea on vaan se, että tota... Siellä on seinässä ohje, niin pitää laittaa siinä järjestyksessä niitä. Okei, mä en silti tee niitä. Mä ihan varmuuden vuoksi en. Jos laittaa väärässä järjestyksessä, niin se piri tehdä räjähtää. Joo, se on aika tuttua homma. Järkyntys on silleen, että tota... tekee silleen, että aluksi kerää kaikki ne ainesosat, kun sulla voi olla yksi per ainesosa mukana. Niin sitten yksitellen jokainen tekee sen omaa sattisa. Yeah. Ei käy silleen, että toinen laittaa samaa ainesosaa ja toinen laittaa perää vahingossa samaa ja se räjähtää. Mä otan hydrochloriini. HCL. Vetyklori. Täällä kettä. No, mutta täällä mitään. Täällä on kahvia. Mä raidan minibaarin. Mä vean minibaarin täältä. Ei pysty. Demi. Mä olisin halunnut minibaarista kaikki. Älkää missä vitussa ne viimeiset ryssät? Täällä on yksi ryssä. Ei oo enää. Tuolla on toi. Ei oo enää. Hän kokkeli. No niin, mä löysin spiderin.
täällä on. Mitäs täällä? Jormata. Hei, mä olisin siviilejä. Nälkeä juttuja. Mä olisin cash. Löytyykö niitä kokkeliaineita, missä on? Ei kun piriaineita. Ei lyy vekkuja. Missä on vekkuja? Meidän pitää pistää tää vaikka paskaks vielä. Bensa-asemalta lukkana ja noitte autojen päälle. Gasoline. Mä ammun täällä näitä neekereitä. Mitä neekereitä ammutaan? Mitä? Kuka ammun neekereitä? Ilman minua. Mä löysin venäläisiä. Löysit venäläisiä? No, täällä oli vielä yksi vessassa. Jaha. Ja tuota pitää ampua. Joo, sit se syttyy. Ennen kuin niin sytyttää noita, niin tutkikaa noi takakontit noista henkilöautoista. Siellä voi olla jotain. Jaha. Katsotaan. Täällä oli tyhjä aseenlaukku. Ei mikään, tässä on siviili. Mä löysin laukun. Jossa oli tyhjä. Teemme. Tyhjä laukku. Joo, näissä ei ollut mitään. Kaikki on katsottu. Mulla oli plank. Ei vittu, joku hökkäs mun kimppuun. Pamputtaa kovaa, mitä mä teen? Poliisi pamp. Potkii vielä. Oi jumalaa, tämä tuo auto. Ai se on toi näitä saakeliit. Huono käytös. Sniper. One sniper less. Yes, I am hurt. I know that. Noo. Onko meillä enempää nyt kuin piriaine? Tossa on yks kanisteri. Se tarvii kanisteri. No, voi vittu. Voi vitun tarkka ampui. Tässä vaiheessa pitää melkein mennä sisälle innoittautumaan. Perhana, se ei kuole millään. Cloak. Cloak. Eihän cloak. No niin, jo tosiaankin mulla on tää, että mä voin huutaa teitä pysty. Hei, näin. Nice. Hei, täällä juoksee joku huor. Maahan siitä. Sputnik. C4. Haluan C4. Explosivo. Toi jossain teiseri, kun se suristelee sitä sinne. Nipu. Ei vittu. Okei, minne sitä vist? Sinne. Vie. Let's go. Go.
Can we go? I run. Täällä vipentää hirveesti. Ei kannata sitä muuten jättää siihen, sitä siviiliä. Sitä taitaa vähän pamahtaa. Joo, mä sanon, että seuraa mua. Jätetään sitä en... Super unleaded. Ei uskonut. Se on nyt tuo varvinen paikka. Noniin. Se on siinä. Oh, jostakin kuuluu taserusta. Au. Mä en ehtinyt pois sieltä alta. Huutakaa joku se pystyy. Missä se? Miten pystyy? Odotakaa, mä oon lähellä. Mä kaukana. Ylös. Animumies, help me. Ei! Ei! Näinhän on väke. Täytyy laittaa se. Mä ammun tällä mun jäätävällä pikku aseella. Happy birthday, Klaus. Here's your present. Present from... Off. Taas koli. Kikkeli. Mitäkään mä en nostaa sieltä koulusta. Jäämen. Sehän oli melkein. Mikä? Tossa on joku tämmönen... Heavy. Ai. Minä mitään. En pitää käydä hakea sitä kaapelia tunkeessa siihen luukkuun. Tuo kaapeli. Mistä se? Siin kuuluu. Hän mukaan joku sitä takaa. Missä oot? Uffa. Paska. Mai. Mukaan toi puntuus. Mä oon kohta maassa. Mä menin heti maahan. Hup, hup. Takaakin tulee. Maista vaan. Alkaa olla vähän karvanen tunnelma. Karvanen tunnelma. Vittu kun flashbangi tuli, mä en nähnyt mitään. Mä en nähnyt. Jeesi käytös. Näitä on muutama. Mä en voi ampua. Noniin, siinä meni bulldozeri. Näitä on muutama tässä mun ympärillä. No niin. Mutta otetaan kymmenen sekunnin tässä kappaleessa. Oh fuck, sinne meni ammukset. Nyt pitää kyllä vetää johonkin huoneeseen. Viis kaveri. Ei, yes. Hyvä. Mennään tänne huoneeseen piilo. Tänne ja laitetaan se vitun kaapli kiinni. Nyt niitä on vähän vähemmän. Nyt pitää jäädä johonkin. Eiks tää huone on kaikkein paras paikka ollu? I wanna come there. I can now be traded. Pikku tuo kauka. Täällähän on niin täällä.
I wanna be ready. Mennään nyt sit takas. Ois ottanut uudestaan ton pantloonikin. Täällä ammuskellaan. Täällä on porukka. Huomaa. Nopeesti sen suoja. Nyt se aukas. Tässä sisään. Sisään ja kaikki kylmäksi. Minne te meni? Tänne alas. Täällä on tämmönen luukku, mikä sillä nurkkahuoneessa. Auki tällä Hondalla. Okei, okay, joo. Ja sitten taas. Poras. Tihdytään vuotta. Tää kattoo sitä kartasta, mitä me etitään. Damn it. Paska pora. Piltemon pora saakin. Ei toi. Ja se toimii nyt. Jouu. Maa siitä. Nimeen on jäätävä sukkumasiikani. Kaksikä sekuntia. Kauhea hakkaa. 10 sekuntia. Paljon. 4, 3, 2, 1. Ja mennään sisään nyt ehkä. Korkkaraa tässä esiin. Ops! Tämä on meidän. Okei, okay, siis mitä meitä? I need crowbar. Mikähän se noista on? Tämä on pori. Löytyy yksi siltä. Katosta tulee äijä. No mitä mä en piti nyt? No mitä ette sitä tiettyä koodia, joka löytyy tietystä laatikosta. Ja se tietty laatikko löytyy tosta mapista. Se kertoo mistä päin pitää, ja sitten yhdistää sen tiettyyn. Täällä on tota pirikkamaa. Torkkarauta. Ottakaa torkkarauta, jos tarvitset. Täälläkin on pirikkamaa. Joo. Oh. Kaikille taskuun täytyy pirikkamaa. Kokaini. Kokaini. Antti, ota tosta tota pirintekokamaa. Mitä ota? Pirintekokamaa. No näet onks se tota siinä kemikaalipönttöjä. Niitä on joissain noissa laatikossa. Tuo joku barcode. Rykkää, näitä takkeja pitää ottaa. Takkeja? Tää näitä. Jaha. Ööpä. Come on now. Varo, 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 varo. Bulldozer. Ikki. Bulldozer. Kokaiina.
Joku ottaa kokaini täältä. A Russian friend is somewhere in Shaw. So find a clue for that. Remember, he's in Shaw. Niin pirikamat, teillä ei oo kaikilla vielä. Mä otin jotain tosta, mutta okei, okay, tossa on lisä. Ei. Missä? Sit voi ottaa vaan yhden per kemikaali, mutta... No mä oon ottanut jotain, tässä on yhdessä boksessa, missä mä istun. Mulla on pirikama. Ei pysty ottaa enää. Mä oon jo ottanut yhden tommosen itemeen. Okei. Okay. Löytyy kaikkia mullakin. Täällä vissi on myöskin pirikana. Joo. Jaa, keskuu nurkasta. Alright! The captain is here! Oh fuck. Muriatic acid. So that's where the Russian rat is held up. Get yourselves and any loot back to the car. Get to the car! Get to the bag! Get to the chopper! Get to the chopper! Get to the chopper! Kuhan vaan ne ei kustuttaa. Jää minua yksi tähtäimen. Kuka ensimmäisenä tekee piri? On mun poliisilla täällä. Asemmalla! Siinä on kilpi jätkä. Mennä takaa tutaan. Täältä. Jaha, täällä on muutama. Ei. Kaikki tulee yli täällä. Yeah. Tuli pahan valittua paskat aseet. Tota... Piritehtaalla. Menossa. Oh shit. Mitäs nyt, spawnaanko mä tähän vielä jossain vaiheessa? Joo, pitää vaan ottaa, että tota, tulee panttipangin vaihto. Noni, mitä nää laitetaan? Tuo sanoo, että ekana pitää laittaa tommoseen korkeeseen pongiin ja sitten tonne siniseen ämpäriin ja... Joo. No mä pistän tähän ekaan, älkää muut laittaa. Sitten sininen ämpäri, tämäkö? Läkää laittaa nyt. Tos kestää hetki, kun se kokkaantuu siinä. Tosi ikin jysähtää ja sitten se kusee se koko loppuoperaatio. Mitä vittiinkö me nyt yksillä jättää noita pirikamoita?